Otto 3. Hyvä. Ja flirttailet, annat sen tukan heilua, jos se on heiluakseen. Se ei haittaa, missä se on tässä. Just näin. Mutta älä katso sieltä taka-asennosta ola yli. Ja hartia. Just näin. Ja iso se. Just näin. Nyt on hyvä taka-asento. Noin, ja vatsa sisään aina ja hartiat levälleen. Hyvä. Just hyvä.